No niin, Jontikka on ollut tää nyt toista vuorokautta ulkona. Ei nyt kauhean kylmä keli ole, kymmenkunta astetta plussalla. Mut koitetaan nyt, miten se tosta mahtais lähteä käymään. Kun sehän oli silloin, kun sen tonne halliinkin otin, akut latailin ja koitin käymään, niin se oli semmonen wow meininki, vaikka siellä olikin lämmin joku 13-14 astetta. Koittais tos nyt ihan ilman mitään hehkutuksia sun muita. Ihan nätisti lähti. 3-4 kertaa puristuksen ylittäjä siitä. Ilman kaasun painon. Kaasun vuotta. Se tuli varmaan kuntoon. Kuntoon tämä laite sit ihan vaan tolla. Viitosten korjauksella. Semmosella. Tavallaan hyvin pikku juttu. Hyvin pikku juttu. Toi radio tuolla. Huonossa tää talo enää, niin... Se oli se virtasyöppö, mikä aiheutti se isommat ongelmat. Ja... Että siellä virta hävisi ja... No, ehkä kaikkein suurin ongelma oli se toisaalta se... Maakaapelien... Kontaktipintojen... Ihan helvetillinen ruo. Kontaktipinnat oli huonot, olemattomat. Ruosteen läpi koittaa joutua sähkö hyppäämään, niin... Sit ei se oikein ole hyvä yhtälö. Mä nyt sit saan tämän parkkeerata tonne. Parkkeerata tonne noin. Kauemmas tästä paja-edestä, kun sen takia jätin tähän paja-edestä, että jos siinä ilmenee jotain vielä, että tarvitsee apuvirtaa tai latausta jotain, niin... Monta sä hyvin lähellä, mutta ei tää näköjään mitään tarvitse. Pistetään tos tonne joku 50 metriä tonne. Odottamaan noutoa ilmoittaa, että saa hakia. Tämän laitteen sitten, että se on toimiva. Ainakin pitää olla. Tää muuten kattelin. Silloin kun tää viimeksi oli, niin tää oli 5170 tuntia. Sitten on 5190, 20 tuntia on tullut vuoden aikana. Tähän vehkeeseen mittariin tunteja. Eli ei paljon mitään. Ei paljon mitään, sitten kun se pitkät ajat seisoskelee välillä, niin akuis saattaa joskus ilmetä pientä itsepurkautumista. En tiedä niitä hiukahissuksia aikaa myöten vajoaa, niin sitten sitä myötä sieltä aina vaan korostuu ne huono kontaktit niiden vaikutuskäynnistyvyyteen. Että jos akku on 80% latauksessa tai 75% latauksessa, niin muutaman kymmenesosa voltin napajännite lasku. Se tekee jo paljon käynnistysvirtaan ja sitten se virran kulku, se korostuu just tuolla heikois kontakteissa. Ja huono käynnistyvyys, se menee semmoiseen jännite, kun laskee tolleen noin, niin huono käynnistyvyys käyrä menee tolleen. Joo, ei tästä. Tämä on ihan jees tämä jonkin. Jatketaan sinipunan jutuilla varmaankin sitten tästä taas.